No niin, nyt kun äsken saatiin sitten asennettua Influx DP Grafana, niin laitetaanpa nyt viimeinen ehkä näistä isommista asennuksista, niin tämä Node Ready ja otetaan tuolta sama lisäosakauppa Node Red ja asenna ja sitten tietenkin taas ootellaan yllättäen. No niin, Node Ready olisi asennettu, mutta nyt ennen kuin laitetaan Watchdogia ja sitten sivupalkkiin, tämä on helppo sitten hakea, niin asetuksiin täytyy käydä. Ja tänne, tämä oli eräs jenkki, joka sanoo näin, että kun käytetään tätä vaan tässä paikallisessa verkossa, niin annetaan tähän vaan salasana, niin mietitä HTTP nodeja ja stateekkiä salasanoja ja käyttäjätunnusta tarvita. Sitten otetaan SSL pois ja sitten peli oikeastaan mitään muuta kuin tallenna. Mennään takaisin tänne ja käynnistä. Ja sitten tuostahan pitää muistaa se salasana, että se pitää sitten muistaa oikeasti. Ja jos sitä sattuu tarvitse. Koska sitä ei minusta näe, eikä pysty jälkeenpäin mistään kaivaa sitten. Ja sitten taas odotellaan, kun tässä nyt tapauksessa mulla sattuu olemaan aika hiasta rautaa tässä testilaitteistossa, niin tämä ei ole mikään valtavan nopea. Nyt olisi Node Ready käynnissä ja täältä me suoraan päästään Node Rediin sitten ja lähtee käynnistyy ja mitä tällä Node Redillä sitten tehdään, niin mä oon tehnyt itse tällä kaikki automaatit omasta mielestä hommassa, sitten tein automaatiot on jotenkin itselle niin kuin vaikeampi niin kuin hahmottaa ja koen, että tää on valtavan paljon niin kuin silleen loogisempi seurata, vaikka tämä käyttäminen on taas omasta mielestäni tosi paljon vaikeampaa kuin mitä on niin kuin tämmöisen perinteisen automaatiokaavio lohkokaavio ohjelmiston käyttö. Mutta mitäs tästä niin kuin lähtökohtaisesti voitaisiin tehdä, niin minä näytän lyhyet esimerkit tässä, niin esi täällä nyt lukee, että tämä on Flow 1. Me voidaan täältä vaihtaa tälle Flowlle nimi. Laitetaan sille vaikka, että testi. Done. Sillä saadaan muutettua tuo. Ja tämä deploy on aina semmoinen nappi, millä se niin hyväksytetään se tavallaan se muutoskäyttö. Eli nyt se on muutettu tämä nimi. Sitten täällä on tämmöinen kuin manage-paletti. Täältä voidaan sitten ladata erinäköisiä paletteja tänne vasempaan reunaan. Eli tässä nyt näkyy, että mitä meillä on käytössä. Ja täällä on se, mitä voi ladata. Tähän voi laittaa vaikka Home Assistant. Ja jos haluaa käyttää vaikka MQTT:tä, niin ne voidaan tuosta asentaa tänne. Tähän muuta. No tommoset löytyy niinku tuosta, mutta meidän ei varsinaisesti niitä tarvi, kun meillä niinku Home Assistantin lisäosat taitaa löytyä suoraan täältä. Joo, websoketti jos tossa. Ja se on valmiiksi käytössä. Ja mikä tämä oikea puoli on, niin täältä esimerkiksi pystytään katsomaan debuggerilla sitten, että minkälaista vikaa tietoa tai minkälaista tietoa tulee. Ja jos me kakkailtaisiin nyt tähän vaikka tämmöinen esimerkkikeissinä, niin tehdään sille, että haetaan, otetaan vaikka current state, home assistant ja entity id, niin jos me halutaan hakea
sieltä Home Assistantista se Nord Pool hinta, niin se löytyy tuommoisesta. Ja täällähän on sitten erinäköisiä ehtoja siihen, että jos se raja on yli tai alle, niin se antaa sitten tilatiedon tai ei anna tilatietoa. Ja tämä Current State, niin tarvitsee tähän injektitiedon, eli kuinka useasti se vaikka niin tarkistetaan tämä tieto. Ja otetaan vaikka tuosta timestampi täältä. Ja intervalliksi pannaan vaikka, sehän voisi olla vaikka kerran tunnissakin. Mutta tässä on sitten semmoisia juttuja, että se panee tämän vaikka tasatunnetta niin tsekkaamaan sen, että mikä on Nord Poolin sähköpörssin hinta, niin koska siinä on pieniä viiveitä, niin yleensä se kannattaa tehdä niitä, kun tämä timestamp tulee tasatunnilta, laitetaan tähän viive, eli kun sitten viien tuohon päälle tuo delay, niin se yhdistää sen suoraan, niin siihen voi panna vaikka 5 sekuntia tai 10 sekuntia. Eli kun se tasalta tulee tämä timestampi, niin tämä viive, että se ottaa 10 sekuntia, että se on 10 sekuntia yli tasan ennen kuin se antaa tänne sen, niin kuin signaali menee läpi ja se kyselee, että paljonko se on. Jos ei se olekaan ihan tasatunnille viiveiden takia niin kuin saanut sitä tietoa, niin se ei näytä sitä edellisen tunnin tietoa, vaan että se sillä 10 sekunnin viiveellä varmistettaisiin se, että saataisiin se kyseisen tunnin viive. Ja tuolla debugillahan me nyt periaatteessa voidaan sitten katsoa se, että minkälainen se signaali on. Ja ei muuta kuin deploy, niin nyt meillä on tässä periaatteessa ensimmäinen tämmöinen ketju, flow, miksikä tätä nyt sanoiskaan, millä tarkistetaan joka tunnille, että paljonko Nord Poolin hinta on. Ja me nyt voimasin kyllä tästä täpästä ajaa käsiinkin, niin meidän pitäisi sitten saada nähdä se, että paljonko se on se hinta. Ja nyt siinä on se 10 sekunnin viive painamisesta, niin tuolta nyt saatiin se tietoon, että 0,265 senttiä per kilowattitunti on tämän tunnin sähkön hinta. Ja sitten me voidaan tänne tehdä tämmöisiä niin kuin lisää ehtojakin sille, että jos tuo sähkön hinta on jotain muuta, halutaan vaikka joku tietty raja, että jos sähkön hinta on alle 2 senttiä kilowattitunti, niin silloin annetaan älykatkaisijalle ja älykytkimelle käsky, että no niin, menepäs päälle, ja siinä vaiheessa sitten voidaan laittaa vaikka autonlataus tai vesivarajan lämmitys päälle. Ja käydäänpä niitä sitten seuraavalla videolla läpi, mutta tässä olisi nyt tämä InfluxDB Grafana ja Noneridin asennus ja vähän tätä pienet ensimmäiset vinkit siitä, että kuinka näitä käytetään. Ei siinä muuta. Hyvää viikonloppua ja toivottavasti, että sä ehdittäisit tehdä lisää videoita. Viikot on vähän kiireisiä. Niin vaihtelevalla menestyksellä. Mutta jos tykkäsit videosta, laita ihmisen tilaukseen. Jos tiedät muita asian harrastajia, niin jakakaa, koska ne jaothan tarkoittaa sitä, että mä saan lisää katsojia ja toivottavasti myös tilaajia. Ja sitten siinä vaiheessa, kun opitte käyttämään tätä lisää, niin voitte opastaa minuakin, että miten kannattaisi tehdä asioita paremmin, koska varsinkin tämä Noderdi on semmoinen, että jos on hyvä koodaamaan, niin tämä on erittäin monipuolinen ohjelma tehdä kaikkia. Ja miksi mä itse tosiaan päädyin tähän, niin jotenkin tuntuu, että tämän Noderedin avulla niin vai taivas on rajana, että mitä näihin voi tehdä. Niin sen takia nyt suosittelen teille kaikille muillekin, että ottakaa ihmeensä käyttöön. Ja ei muuta, tykääkää myös videoista, niin sehän tarkoittaa sitä, että se näkyy sitten muillakin, jotka on sitten niin asiaa vähänkään kotiautomaatiojuttuihin
liittyvää asiaa etsivät, niin se näkyy sitten siellä tilaussyötteessä tai siellä, mikä se on se, suosituksissa sitten nämä videot enemmän. Mutta ei mitään, näillä mennään. Tämmöistä tällä erää ja ei se ole kuin heikun keikun.